Valmis. Otetaan vielä yhden kahti. Nyt lähtee. Tervetuloa Alphalandiin, hyvät naiset ja herrat. Mulla on tänään vieraana tainyrkkeilylegenda Riku Immonen. Tervetuloa. Kiitos ja hauska nähdä pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Kyllä. Mun pitää saman tien, nyt kun käytiin toi Jesse Palanon aamupala tuossa äsken läpi, että mikä se oli, niin pitääkin kysyä siitä, että mikä sun suhde on tänä päivänä alkoholiin, koska mä muistan semmoisen tarinan, kun sä et ollut 10 vuotta juomassa ja sitten tulit Hankoon vierailulle juhannukseksi ja se sitten se 10 vuoden absoluutisti putki narahti siihen, niin mites tänään menee? No sehän on kaikki sun vika. mun elämä on syöksykierteessä nyt tällä hetkellä. Mun on pakko myöntää, että mulla on ollut morkki siitä vähän, että kumminkin 10 vuotta se on arvostettava aika, niin se napsahti siihen. Joo, no se oli, elämä oli vähän toisen näköinen silloin, kun kilpailija, mä olin niin ehdoton, että mä en niinku juhlinut ikinä. Ja, mä muistan. Ja sitten mun silloinen pitkäaikainen suhde oli just loppunut, ja mä olin tavallaan niinku, että miksi mä en kokeilisi uusia juttuja, siis eihän nyt se... Ja sä löysit mut. Ei se mitään uutta ollut se alkoholin käyttö, mutta siitä se tavallaan oli että niinku, hei, jos mä käyn ulkona eti seuraa, niin mähän menen bileisiin ja miksei niin kuin voisi nähdä. Näin. Mutta tietysti sun vika on nämä kaikki. Niin. Että siitä ei päästä mihinkään. Ei. Toisten vika. Joo, sä yritit kaunistella sitä äsken, mutta lopulta päädyttiin ihan samaan asiaan. Joo, mutta pipo on nyt löysemmällä, sanotaanko näin. Pipo on löysemmällä kuin silloin. Mun täytyy sanoa, että mä muistan... ennen kuin mä edes koskaan tapasin sut, mä taisin asua vielä Hangossa ja mä luin susta Iltalehdestä. Mm. Se oli artikkeli. Mä en muista, että sä tainnut voittaa just ammattilaisten maailmanmestaruuden silloin. Joo. Ja sen artikkelin niin kun, mä muistan sen. Tämä otsikko oli semmoinen, että siinä oli kuva susta ja sä sanoit, että nyt voi ottaa vähän rennommin tai vähän löysemmin tai jotain tämmöistä. Se oli taas sulla, että... joku, että ei juhli miestä väkevämmällä tai jotain tällaista. Niin, joo. Joku semmoinen. Mutta se oli mun ensimmäinen kerta, kun mä kuulin susta. Ja sitten tietysti muutin Turkuun ja perustin siellä salin ja sitä kautta tutustuin sitten tainyrkkeilyporukkaan ja suhun ja näin. Niin sulla on, siis mä tykkäsin. Ja mä arvostin sua tosi paljon ja pelkästään siitä, että niin kun se sun työmoraali oli niin korkea. Mm. Oli makea seurata sitä, että miten ehdoton sä olit siinä. Kerro vähän sitä sun taivalta siihen. Ja miten kaikki alkoi vai? Miten kaikki alkoi? Sä oot Joensuusta kotoisin. Täytyy ottaa tuota kahvihuikkaa ennen sitä. Sä tiedät, mitä siellä on joukossa. Joo, kaikki alkoi oikeastaan. Junnuna oli muita urheilulajeja, oli lentopallo ollut ja hiukan aika painia, mutta ei niin se ollut ikinä mun juttu. Sitten tietenkin kaikki muistaa ne 80-luvun ninja-elokuvat ja kickboxer-elokuvat, Bloodsportit, Best of the Best ja niin edelleen, mitkä oli tosi kovia juttuja. Mutta sitten mä näen Hesarissa oli Jose Tuomisesta oli artikkeli ja Jose oli nouseva nyrkkeliä ja matkalla... Olikohan nyt Euroopan mestaruutta kohti. Ja se kuva oli, niin kuin ne leffat on nyt leffoja, mutta se kuva oli, niin kuin, hei, toi oikeasti, noi lyö oikeasti päähän. Ja joo, siis vähän samanlainen kuin mikä se mun kun mä näin sen artikkelin susta, niin mä ajattelin, että vittu, että tossa on niin kuin semmoinen oikeasti Bloodsport. Just sitä mä tarkoitan, että se oli niin kuin, että joku harjoitelu oikein tosissaan, että ei mikään vitsi enää. Ja sitten toinen juttu oli, niin löytyi muuten YouTubesta, suosittelen katsoa erinomaista ajankuvaakin. Siinä on tämmöinen dokumentti, nyrkkelydokumentti, kun kenen kaali kukkii, kuka on lasileuka. Mä en muista, se ei ollut Joni Nyman, vaan oliko se, itse mä en muista, se on eteläsuomalainen niin kuin tunnettu
80-luvun nyrkkeilijä, niin se on käytävällä ennen kuin ne menee sinne, marssii sinne kehään, ja se huutaa siellä ja lyö nyrkillä niin kuin, seinää ja huutaa, että et jumalauta tiedä poika, mihin pääs pistit, niin mä olin niin kuin kuset hous, kun mä katsoin, oi saakeli, että hiukan kovin äijä, ja nyt kun mä katson, niin se oli vähän niin kuin semikoominen. Vähän teeskenteltiin. Niin, jos oma ottelija niin rupesi jotain lyömään jotain tiiliseen, niin olisi vähän niin kuin, että hei, rauhoitu nyt. Mutta se teki aika kovan vaikutuksen. Ja Joensuussa ei ollut silloin mitään. Mä vuokrasin, tai lainasin siis kirjastosta molemmat nyrkkeilykirjat tai kamppailukirjat, mitä siellä taisi silloin olla. Miksi siellä ei ollut nyrkkeilyä? Ei siellä ollut. Siellä oli joskus ollut ja enää ei ollut. Voisi jotenkin kuvitella, että Joensuu niin on semmoinen. No joo, mutta se on, että sehän on, niin kuin tiedät, kun olet ollut puuhamiehenä, että sitten kun se ainut puuhamiehen se lopettaa, niin ei siellä ollut. Ja mä lainasin sitten kirjastosta Eelis Aski elämänkerran ja Ilmo Lounasheimo joku nyrkkeily sen jättiläinen, tai mä en muista mikä, missä siitä otin kaikki. Ja sitten rupesin dikkamaita Rocky Marcianoa, ja sitten oli yläasteella kauheat legendoja alkoi kuulla Taeboksari, että ne on jumaleissa kovia. Että tämä oli vuotta mitä? 90, 89 tai jotain. No. Ja se oli alkanut siellä, ja kauheat legendat, ne tekee jotain ihan ufo-juttuja, että toinen on niinku pistarit kädessä näin ja toinen hyppää yli ja potkaisee mennessä. Ne oli niinku legendaa tosiaan, yläaste legenda. Mutta sitten mä näin lopulta 91 näin puhelintolpassa oli semmoinen alkeskurssi mainossa. Se kuva oli semmoinen, missä nämä mustaisen veljekset potkaisee, mutta se kuva oli semmoinen, että se iski niinku täpöillä muhun ja mä menin sinne ja sen jälkeen elämä kyllä mullistui, että mä olin niin kuin kuka veti sen alkeskurssin? Siellä oli semmoinen kuin Jari Kontkanen, tätä nykyään asua Ruotsissa. Ja sitten toinen juttu niin oli tämä David McLellan musta kaveri New Yorkin Bronxista. Oho, ja Joensuussa. Joensuussa, siis kini-aikaa. Siitä riittäisi juttua. Siitä riittää tarina. Joo, ja ne oli vetämässä sitä kurssinäytöstä, ja mä katson niin kuin suu auki, että mitä hittoa, että siellä on niinku semmoinen Eddie Murphy steroideissa ja niinku oikeasti hyvä meininki. Mä menin sinne ja ensimmäiset treenit oli, mä päätin, että mä haluan oppia tästä kaiken ja sillä tiellä mä vieläkin olen. Ja aika paljon siinä opitkin niinku matkan varrella. Niin. Niin tässä jo sä oot voittanut kumminkin amatöörien maailmanmestaruuden, ammattilaisten mestaruuden ja Euroopan mestaruuden, niin paljon enempää siinä ei ole niin kuin voitettavaa. Tai ainahan niin on enemmän voitettavaa, mutta kyllä voi rauhallisin mielin sanoa, että sä oot saavuttanut siinä kaiken. Joo, no semmoisen jutun, mitä tänä päivänä ei niin kuin ehkä ymmärrä, mutta silloin kun mä lopetin, oli 99 vuoden loppu, ja ei ollut olemassa Facebookia, ei ollut olemassa YouTubea, internetissäkin, niin ei siellä pidetty mitään urheilijablogeja. Jos joku video ladattiin nettiin, niin se pistettiin jonnekin palvelimen syrjään, ja sieltä se sitten ladattiin niin kuin hitaasti, ja sitten silloin piti olla oikea playeri siihen, että se oikea kodekki sinne playerista saat sen soimaan, ja K1 Maxia ei ollut vielä alkanut. Et kaikki oli vähän niin kuin, että ei siinä ollut mitään niin kuin tulevaisuutta siinä hommassa. Silleen. Ja mun valmentaja muutti sitten just samoihin aikoihin Helsinkiin, että mä olisin vähän jäänyt niin kuin puoliksi itteeni tai saman lainausmerkeissä saman ikäiset treenaajat olisi ollut mun. Ja jotenka se oli vähän semmoinen. Ja muutenkin ne saavuttaminen oli syönyt sitä motivaatiota, jotenka sitten mä hyppäsin siitä 25-vuotiaana. Mitä sä päädyit sitten Turkuun? No se oli just tämä näin, että mä olin viisi vuotta harjoitellut ja kilpailu Joensuussa, ja sitten kun mä olin nähnyt Tampereella, mä näin Jomhodin eka kerran, niin se oli niin kuin kaikki näin, että tuossa on se maailmanmestari. Se oli vielä kovempi kuin se Eddie Murphy Stero. Siis Jomhodin oli niin kuin, siis se ulkonäköäkin oli, niin se oli. Mutta se, että kato, kun kaikki vaan meni kuulopuhelin mukaan. Ei voi katsoa mistä. Jos halus katsoa, niin sun pitäisi saada VHS. Se oli ihan sairasta. Mut se oli ehkä myöskin niinku semmoista vähän jollain tavalla jännittävämpää aikaa, kun sä et nähnyt mistä. Kaikki meni kuulopuheiden mukaan, koska kuulopuheissahan on se, että niihin tulee aina vähän väritystä siinä matkan varrella. Ja mä muistan, kun mä oon itsekin kuullut Jomhodista ensimmäisiä kertoja, niin se... Mähän siis tiedän sen, että todellisuus on
on niin kuin, se on ihan mieletön äijä. Mm. Mutta ne kuulopuheet on vielä niin enemmän semmoisia legendaarisia. Se on totta. Niin, niin sä päädyit sitten, tai tutustuit sä siihen Jommodin? Ei, kun me nähtiin kisoissa, nähtiin Jommod kisoissa, ja sitten me oltiin niinku vitsiä, ja on kovan näköinen äijä, ja sitten Mustasen Janne, joka Jommod oli niinku hommattu Mustasen Jannelle sparrivastustajaksi. Ja sitten Janne kävi vetää leirin Turussa ihan silloin alkuaikona, ja sitten Jommod kävi vetää toisen leirin Joensuussa. No olihan nämä kaverit treenasivat samalla salilla. No mä kävin sitten yhden syysloman viettää ja sain niin kuin reenata siellä. Mm. Näillä oli ensinnäkin oma sali ja tällaista. Niin olihan se, jos mä haluan tästä oppia kaiken. Ja sitten meillä oli vielä meidän vanhoja valmentajia. Kränään ei käynyt valmentaa meitä ja niillä oli kauheat ongelmia muutenkin siellä. Ne oli silleen niin kuin ihan päivänselvä. Niin. Mm. Ja siellä oli yksi seura. Ja sitten oli ihan niin kuin luonnollista, että jos mä haluan tästä oppia kaiken niin kuin mä olin vannonut ja päättänyt, niin se oli automaattisesti sinne. Ja sitten rupesi kyllä nopeasti tapahtua siellä, kun mä muutin Turkuun. Mikä sä oot kumminkin otellut siinä vaiheessa, kun sä oot Joensuussa, niin mikä oli semmoinen selkeä, minkä sä huomasit niin kuin sitten eron siinä Joensuussa treenaamisessa ja Turussa treenaamisessa? No se oli vaan, että se oli niin kuin jäätävän kova, että mun sparrin vastustajina oli kaksi amatöörien maailmanmestaria, Vesa Puranen ja Harri Nieminen, ja sitten oli valmentaja Kai Mustonen, joka vielä silloin sparras ja treenasi meidän kanssa, niin siinä oli mun sparrin vastustajat. Niin, että sait turpaa vaan. Siis ihan reippaasti sanottuna turpaan niin tuli. Niin kuin mun molemmat sieraimet poltettiin sinä syksynä. Ja mä harkitsin lopettamista 2-3 kertaa. Mä en nyt muista kummissa, mutta ei sillä ole mitään merkitystä. Mutta se oli tosi kovaa. Mutta sitten kun mä tiesin... Mikä se tilanne oli, kun sä harkitsit lopettamista? Oliko no se ei, sen, se on vaan, että kun niin jatkuvasti sen... tuli. Ei sieltä ollut mitään armoa. Niin. Että niin kuin Puranen on siis, ei se niin kuin tunne armoa. Joo, ei. Niin, se ei. Se on niin kuin Kaijakun biisi, että ei, sieltä se tulee vaan. Niin. Joo, jotenkin kun mä en Purasta niin kuin tunne, mutta... Jo ulkonäöstä päätellen, joo, niin se vaikuttaa semmoiselta, ja niin kuin on kuullut siitä juttuja, niin se on semmoinen hiljainen, ja ei sillä ole semmoista empatian tunnetta. No ei näköjään ollut, mutta se päivä, kun mä huomasin, että mä pystynkin näitä kavereita pitämään aloilla, että tästä ei tule niin kuin tukkapöllöä koko ajan, niin mä olin kehittynyt ihan kauan siinä meni? Siis ne varmaan 3-4 kuukautta. Mutta se alku oli tosi turhauttava, kun se oli vaan ihan niin kuin elävää säkkiä. Mm. Mutta sitten mä myös tiesin, että jos mä pysyn näitä jätkien mukana, tässä on kaksi amatöörin maailmanmestaria, siinä päivänä, kun mä pystyn pärjäämään niille, niin mä oon aika korkealla. Niin kuin. Ja ajatellaan sitä, että mä ottelin 13 kertaa 5 vuodessa, kun ennen mun muuttoa, se oli 97 kesällä. Seuraavana vuonna mä ottelin 18 kertaa. Siinä oli kaksi turnausta, mitkä mä voitin. Mutta puoli vuotta siitä, kun mä olin muuttanut, niin mä osallistuin EM-kisoihin, mitkä oli Tainyrkkylän ensimmäiset EM-kisat, niin mä voitin ne. Ja se meni vähän niin kuin varkaa, että mä sain kyllä helppoa, mutta mä ottelin 5 kertaa viikon aikana silti. Niin se oli mun urain kovimmat fiilikset, mitä ikinä on. Sen turpasaunan päätteeksi mä menin niin kuin, mä en ollut edes ennakkosuosikki siinä maajoukkueessa, mä tulin siellä muitten takana. Mutta sitten kun muut rupesi tippumaan ja mä vaan porskutin, niin se oli kyllä niin kuin ihan uskomattomia fiilis. En ole enää ikinä päässyt mikään voitto ollut sen jälkeen niin hieno kuin se. Luuletko sä, että se kovuus on tullut niin kuin, sitä kautta, minkä sä koit näiden jätkien kanssa, kun sä muutit Turkuun, niin Se vai oliko sussa, muutuit sä ottelijana, kun sä tulit, tietysti teknisesti sä kasvoit, mutta kun sä tulit sieltä Joensuusta Turkuun, niin huomasit sä selkeä, että semmoista, että sä olit jo kovempi ottelija. No sanotaan, siinä vaiheessa vai on? No sanotaan, että se luonteen kovuus tai semmoinen, että sä siedät, annat niin kuin, pystyt sietämään tuollaisia asioita, niin se joko sulla on tai sulla ei ole. Ja kyllähän sielläkin kävi paljon. Niitä kisaryhmää oli tullut, niin kuin kävijöitä, mutta ei ne jäänyt,
kun siis se mylly on vain semmoinen, että se jauhaa sua. Ja, mutta sen jälkeen tietenkin siinähän syntyy se, että sulle kasvaa niinku semmoinen karvamatto rintaa, kun sä saat niitä henkisiä rintakarvoja koko ajan siitä myllystä. Et jos mulla oli niinku huippuiskunen Vesa Puranen mun sparripari, mikä yritti aina satuttaa mua, ja sitten kun mä pystyn pitämään alolla, niin luuletko, että mä en niinku jännitä jotain jantteria tuolta toisesta seurasta? Niin, ja Vesa oli kumminkin iso kokoinen. Niin, ja siis se voitti 2 amatöörimaailmestaria sarjaa isommassa kuin minä. Niin. Jos mä pystyn pitämään sitä aloilla, tai sitten myöhemmin mä pystyn vähän voittamaan, niin kyllähän mä tiesin, niin kuin, että missä mennään. Mutta ei se niin kuin ollut niin kuin helppoa, että siihen pääsi. Että se vaatii paljon, että pää oli aika paljon alasimena. No ihan varmasti. Kai Mustosen valmennustyyli, minkälainen se oli? Niin kuin, jos sä kuvailisit sitä, että minkälaista se treeni oli, oliko se sparripainotteista vai pädi vai teknis? Mitä? No se oli pädi, no sanotaan, että siinä on aika paljon kaikkea. Siinä oli pädejä ja pari harjoittelua ja sparria. Et siinä se niinku oikeastaan oli. Mm. Mutta kyllä se siinä oli niinku paljon semmoista taimaalaisia piirteitä on, että tietenkin tekniikka piti olla sen verran, että pystyi vetämään hyvin pädejä, ja että sitten kun oli kunnossa, niin sitten pystyi hyvin vetämään sparri. Mutta kyllä ne kovat sparrit oli semmoisia, että oikeasti, niin kuin sanoit, ne ei niistä niinku kauheasti armoa anna. Sparrasi sitten sitä joka päivä? Ei sparrattu. Et mun mielestä ne sparratti joku pari kertaa viikkoa. Sitten saattoi olla matsiolla, niin sitten oli jotain sparreja enemmän, mutta... Nyt ajatelkaa, nyt kun Topi Helimistä tuli amatöörimaailmestari, niin Topi tuli tähän ryhmään mun jälkeen, ja Topi sai näiltä kaikilta meitä turpaa sitten siinä. Silloin yksi lisää keltänsä. Mä olin helvetin tyytyväinen, kun mä pystyin, oli yksi jätkä, mitä mä olin vähän heitellä siihen. Mä muistan vieläkin, mä heitin Topi Heliniä yhdellä kädellä. Mä nauroin jälkeenpäin, kun me oltiin tuolla K1 Skandinaviassa. Mä olin Topin kulmassa, ja Topi painoi semmoinen yli 90-kiloinen mörssäri. Mä sanoin, että muistat, kun mä heitin sua, niin mutta kyllä jotenkin niin kun siinä koulukunnassa, minkä läpi sinä oot käynyt ja Topi on käynyt, niin kyllä siinä on jotain semmoista niin kun taikaa, että kyllä se selkeästi niin kun kasvattaa sitä luonnetta. No mä tiedän, mikä se on, ja se on yksinkertaisesti se, että harjoituksessa käydään oikealla mentaliteetillä, että sä tuut sinne ja sä niin kun on sparrit, niin sä vaan jännität niitä etukäteen suurin piirtein. Ja sä tiedät, että mä tööttään tänään niin kuin ihan täpöjä tää. Sitten kun meillä on sparrit, niin sä et sinne tuu niin kuin valittaa, etkä keksi tekoa. Jos sun mullakin oli jalka kipeä, niin Muston ei kattonut mua edes päinkään, kun mä selittämään menin. Ja sitten mä menin niin kuin itkuraavaran sille, mä edetä hakata jonkun sinne. Niin se mentaliteetti on vähän tämmönen aika kova siellä. Mutta sen myllyn läpi, kun sä pysyt siinä, niin tulee hyviä ottelijoita. Mutta sitten mä sanoisin toisen puolen, että toi oli äärettömän kuluttavaa kanssa. No, voisin kuvitella. Niin, että nopeasti päästään jonnekin, mutta pystyt sä olemaan tuossa niinku tekemään ammatin itsellesi. Niinku tänä päivänä on mahdollisuus ansaatakin ottelemalla. Jos siellä on joka kerta niinku tyypit, mitkä ei sanoisi toisilleen päivää, ja sitten kun alkaa sparrit, niin sieltä voi tulla polvinaama, ei ihan normaali. Ja se meininki on niinku tosi semmoinen kova. Niin semmoinen oli aika kuluttava, ja sekin mulla söi sitä, että ei tässä mitään järkeä, että niinku, me tykitetään täällä täysin ja mä saan jonkun teepaidan tästä. Ja edelleen jos mä annan Hesarin haastatteluun, niin sieltä kysytään esimerkiksi, että niinku, mitä järkeä tässä on. Niin. Siihen on vaikea vastata, niin, kun ei itsekään tiedä, mitä järkeä siinä. Juuri näin. No ei tässä nyt mitään järkeä, mä sain tämän teepaidan. Just näin. Mutta sitä mä oon nytten, tänä päivänä, kun mä valmennan, niin mä otan tosta vanhoista jutuista ja sitten mä otan uusia juttuja siihen. Ne, mitkä oli hyviä, mutta ne, mitkä syö oikeasti ihmistä, niin niitä mä en anna niille mahdollisuutta elää siinä valmennusideologiassa. Mutta. Mitä sä oot sitten tuonut omaan valmentamiseen sieltä, kun sä puhuit siitä, että sä oot ottanut ne hyvät asiat, mutta... Niin mitä mä oon tuonut? No kyllä mun mielestä se harjoittelukuri ja se mentaliteetti, että harjoituksiin tullaan, niin siellä,
siellä ollaan tosissaan ja siellä panostetaan. Et en mä, niinku, mä oon hirveän ystävällinen ja mä yritän olla mun valmennettaville vähän niinku jollain lailla niinku isä tai vanhempi tai näin. Ei nyt mua tarvii pitää isähahmona, mutta sillä, että ne on vähän niin kuin mun lapsia eri tavalla, mutta kuitenkin mä pidän niinku huolta niistä ja ne voi luottaa muuhun siinä. Isän tehtävähän ei ole välttämättä aina olla ystävällinen. Se on totta, mutta siinä on luottamussuhde ja näin. Niin, mutta mä myös odotan sitten, kun mä laitan omaa aikaani ja mä oon näin paljon mun elämästä tehnyt tämän jutun parissa, niin mä arvostan sitä omaa aikaa. Että jos me käytetään aikaa suhun, niin sun täytyy antaa siitä takaisin, koska meidän yhteinen päämäärä on se, että hän pärjää, se otteli ja pärjää siinä. No, mutta sitten jos sinne tullaan, niin kun se asenne ei ole sellainen, että mä en ole valmis tekemään, niin se ei ole hyvä. Sitä mä vaaditan ihan kaikilta. Ja sitten toinen on vaan niin kuin jonkin sortin semmoinen niin kuin mylly, että mä joskus valmensin silleen niin kuin professorimaisesti, että mulla on niin kuin näin tekniikat täytyy niin kuin osata ja ne täytyy osata niin kuin ihan vimpan päälle. Niin nyt mä oon karsinut sitä ajattelumallia, että nämä perustekniikat ja sitten kauhea mylly, että sä oot ihan teräksinen kone, mikä jauhaa sen vastustajan kappaleiksi niillä tekniikoilla, niin se on semmoista, se on sitä puras mustos MB Center vanhaa meininkiä, missä oli niinku aika raaka. Mutta tietenkin mun mielestä meidän mielestä pitää olla hauskaa ja kaikkea sellaista ei tullut ja ei hattuilla ja sanotaan morjens, kun tulee. Joo, mutta onhan siinä ero siinä myöskin niinku kilpailijoissa ja harrastajissa. Se. Joo, mutta semmoinen, että mikä mä oon niinku, että urheilija, jos sen kilpailuelinkaari on hirveän lyhyt, niin me ei ikinä saavuteta mitään sillä. Me ei ehditä saavuttaa, kun ne SM tai jotain tällaista näin. Esimerkiksi tuo Forsberg, niin Forsbergin kanssa on ollut paljon haasteita, mutta niitä on vasta, no hänellä on vaan, että hän on niinku aika hajamielinen ja tämmöinen näin, ja ei ilmoittele asioista ja on semmoisia taiteilijaluonne. No joo. Niin jos siinä olisi niin kuin kauhean turhautunut ja sanoa, että mä en jaksa tuommoista enää tämmöistä pelleille, että niin kuin, jos se voi tehdä näin ja bla bla bla, niin se olisi päättynyt jo aikaa sitten, mutta sitä tuetaan siinä. Tuetaan siinä, jos on joku kausi, ettei pääse harjoittelemaan työharjoittelu, niin sitten sä käyt siellä. Mutta ollaan siinä ja seura tukee varusteita, jolloin sen ottelija ura kasvoi ja nyt hän on harjoitellut 10 vuotta. Mun mielestä se on aika niin kuin 25-vuotias nyt, niin mun mielestä aika erittäin hyvä nyt. Ja ura paljon jäljellä vielä. Me voidaan, niin kuin, tämä seuraava 5 vuotta, 7 vuotta, sanotaanko näin esimerkiksi, niin siellä voi tulla niin kuin oikeasti rahaa. Mutta jos siellä olisi kauhean niin kuin hattuilu ja huutelmin, että susta ei ole mihinkään, että se pystyisi tulla ajoissa tai jotain näin, että sen urheilijan ura täytyy kestää. Ja meillä on ollut, niin kuin, tai Nyrkkeilyliitossa oli viime MM:n jälkeen, kun keskusteluketju, että mikä on se salaisuus, miten saadaan, niin kyllä mun mielestä jos ne urheilijat ei edes harjoittele sitä 7-10 vuotta, niin et sä voi olettaa, että missä 5 vuodessa olla maailman huipussa vielä. Ei, ja sitten kumminkin valmentajana oleminen, niin mun mielestä on aika paljon sitä, että sä pystyt lukemaan sitä henkilöä, että minkälainen niin se on. Ja okei, okay, sen niin kuin sä sanoit Danielista, että sähän voit pakottaa sen ja ajaa sen loppuun sillä, mutta tuoko se sen parhaan lopputuloksen? Ei tässä tapauksessa. Ei tässä tapauksessa. Niin. Nimenomaan toi on se juttu, että sunhan pitää pystyä lukemaan sitä ottelijaa. Että jotkut on semmosia, jotka tarvii vaan sitä keppiä, kun sitten taas toiset on semmoisia, jotka tarvii porkkana enemmän. Joo, se on kyllä ihan totta. Ja mä on, sanotaan näin, että nyt kun on ollut näitä vapaa-ottelijoita, mitkä on tullut niin kuin meidän seuran ulkopuolelta, että mä oon valmentanut niin kuin yksilövalmentajana ollut heille, heidän omissa harjoituksissaan, niin mulla on aina semmoinen, että mun täytyy tutustua siihen, että onko se lintu vai kala se alku ja semmoista on ollut hirveän hyödyllinen. Sitten tämä oma kisaryhmä, niin kyllä nekin oppii tuntemaan parissa vuodessa, mutta en mä siinä alkuun edes aloita. Me vaan reenataan ja vähän käydä kisoissa, mutta kyllä sitten me tutustutaan ajan mittaan. Ja sitten kun on sen aika, niin sitten ruvetaan
opettaa jotain yksilöllisesti, että tämä voisi sun luonteelle käydä ja tällaista pitää katsoa. Että, mutta sitten näiden kavereiden kanssa, kun on pitkällä joku vapaaottelija, se tulee, niin sitä täytyy heti tehdä ne päätökset, mihin suuntaan me valmennetaan. Ei me voida vaan niin kuin pari vuotta vähän tässä reenalla ja sitten katsellaan. No kumpi Teemu Pakkaleen on, lintu vai kala? sanotaan, että se on tulta. Se on tulta? Joo. Mitäs te olette, sä oot sen kanssa paljon tehnyt töitä viime aikoina? En ole nyt, tänään ei ole nyt ehditty. Nyt okay. On ollut kaikkea hänellä noita harjoitusmatkoja, että nytkin lähtee muuten Ruotsiin ja sunnuntaina. Mutta kumminkin noihin kahteen viimeiseen otteluun, niin no joo, kyllä. Paljon töitä. Joo. No ensimmäisessä ottelussahan se toimi kuin rasvattu, että siellä tuli tyrmäys, mutta sitten toisessa niin kävi vähän työtapaturma siinä pystypuolella. Mitkä oli ne asiat, mitä lähditte työstää Teemun kanssa? No perusseikat, asentoliikkuminen, niistä alkoi se homma, että mun mielestä, mitä mä opetan tainyrkkelyn, mä nyt sanon, että tainyrkkelyn tärkeimmät ne kolme asiaa, mitä mä opetan, niin on asento. Mm. Jos asento kusee, kaikki kusee, ei se, sä et pääse minnekään, sä hävit sen tilanteen jossain kohtaa. Ja niistä me lähdettiin ja sitten oli tietenkin Teemulla oli lyönnit, peruslyönnit, niitä otettiin tuottomasti ja ne oli niin kuin meidän päätavoite. Ensimmäisen ottelu ja otettiin sitten vähän jalkoja sinne mukaan polveen ja tällaista, että ne tulee sitten siinä sivulla pitemmällä, mutta meidän seuraava ottelu me tarvittiin ne. Ja ensimmäisessä ottelussa sitten, niin no uppari, en nyt voi sanoa, että sitä nyt ollut edes kauheasti treenattu, että kyllähän oli sitä kokeilusparissa, että oli siis sillä lailla, mutta en voi sanoa, me kyllä me lyötiin niin kuin suoria aika pitkälle, mutta se olisi just se ennakkoluuloton. Saa rohkeutta sitten käyttää niitä ja kaikki meni sitten niin kuin todella nappiin siinä niin, ja sitten matsissa. Monestihan se menee myöskin niin, että kun sä puhuit asennoista, niin jos sä osaat lyödä suorat hyvästä asennosta, niin se jollain tavalla siirtyy myöskin kaikkiin muihin lyönteihin, joo, esimerkiksi uppareihin, niin onhan se ihan eri lyödä hyviltä jaloilta niin uppariin kuin huonoilta jaloilta. Ja periaatteessa se menee jo niin syvälle niin kuin ottelijaan se jos valmentaja on semmoinen, joka vaatii täydellisiä asentoja ja paljon niin kuin työstää asentoja, niin nehän kyllä siirtyy sitten kanssa. Joo, kyllä. Ja se on niin kuin ihan aivan pakko, me ei päästä minnekään, että ne on niin kuin oltava kunnossa. Ja ne on ne tylsät asiat, mitä kukaan ei jaksa jauhaa. Kyllä, se on, mutta sitten kun sä näet jonkun hyvän ja hienon ottelijan, niin voi että se on vaivattoman näköistä, kun ne liikkuu. Ota vaikka se Conor McGregorin siellä UFC-häkis, kun se liikkuu, niin kyllä se näyttää hyvältä, sit, kun joku painija töpöttelee siihen menemään. Niin. Älä muuta sano. Niin. Joo, ja kyllähän se myöskin siirtyy sen kaikkeen muuhun niin kuin lyömiseen ja tämmöiseen, niin, että sillä Conor McGregorista puheen ollaan. Piiskataan vielä kuollun hevonen henkiin vielä kerran. mä otin suhun yhteyttä jo ensimmäistä kertaa, kun tämä ottelu, kun Mayweather-McGregor-ottelu, niin päätettiin ja se julkistettiin, joo, niin sä olit jollain ryyppyreissulla silloin mökillä, niin sä et sitten päässyt tulee analysoimaan sitä. Siellä oli remonttireissu, hei. Remontti, nimenomaan, mutta eiköhän se ole sama asia. Me tiedetään, että se 10 vuotta sitten, yli 10 vuotta tapahtunut narahdus, niin se on vieläkin päällä. Okay. Sä vaan maskeeraat sen remontiksi. Se on, joo. Mutta anyway, niin sun piti silloin tulla analysoimaan sitä, mutta ei saatu aikataulua yhteen. Ja mä tiedän, että sä oot analyyttinen jätkä, insinöörismies. Kerro, mitkä oli fiilikset, kun sä kuulit siitä ottelusta? No alkuun mä sanoin, että nyt tämähän on ihan loistavaa analysoida jälkikäteen, koska nyt tulee tarkkaa tietoa. Joo, mä tiesin, että tää menee näin. No tietenkin. Sillain mä dikkaan hyvästä ammattinyrkkeilystä ja mä dikkaan vapauttelu näistä mielenkiintoisista tähdistä. En seuraa tuota kumpaakaan laji, mutta mun mielestä
on paljon sitä nyrkkeilyseuraa, nyt on viime aikana näitä muutamia vapaattuja. Mm. No tietenkin, kun se ottelu käytiin nyrkkeilykehässä, niin kyllähän mulla on nyt ihan selvä, että se on ihan älytön ottelu, että se on mitään järkeä. Se on se tietenkin. Se, ja, niin, tossa oli... Paitsi, että se kun on se raha, kyllä mä tiesin, mutta mulla oli se alusta loppuun se fiilis. Jail Sonnen sanoi hyvin, se haastatteli Hicks on Crazy tuossa, kannattaa muuten käydä kuuntelemassa se Jail Sonnenin podcastin, niin sanoi sen hyvin, että tällä ottelulla oli niin kuin viihdearvoa enemmän kuin sitä, joo, sitä itse. Urheilullista arvoa. Niin. Joo, totta kai. Että on, mutta sitä näkee valitettavan paljon niin kuin nykyään kamppailulajeissa on se, että niistä vaan tehdään viihdearvoltaan suuria spektaakkeleita ja sitten ne on pettymyksiä. Mm. Mutta joo, jatka. Niin, no sitten tietenkin, miten mä ajattelen jotain tuollaista ottelua, niin mähän katson tietysti paperilla, niin kuin esimerkiksi tulevaa Golovkin Canelo-ottelu, niin mä katson paperilla sitä, miltä se niin kuin mun mielestä näyttäisi siis mielessä tietenkin. Ja sitä kautta niin... Mitä asioita sä katsot? No, kokemusta, tyrmäysmääriä, kaikkea sellaista, sitä taitoa yleensä niistä edellisistä otteluista ja tyyliä ja miten ne mahtaa sopittua. Mm. Siinä tämmöistä hauskaa fanipureskelua. Mm. Niin olihan se sitten tossa vaan, että enkä mä sitten ainakaan kuvitella, että tosta niinku, että mitenköhän ne mahtaa saada sen edes niinku myytyä ihmisille. Mut sit se hirvittävä paskajauhaminen alkoi ja se oli niinku ihan uskomatonta, että siellä oli lopussa oli ruumiita alkoi löytymään, että joku on laulanut jostain leiristä ja joo, pistetty kuulin, kylmäksi ja pussissa löydetty jostain Vegasin takapihalta tai jotain. Ne meni ihan niinku poskettomiksi ja ei voinut enää luottaa mihinkään, niin kuin mitä niistä oli niitä juttuja lenti. Mutta siitä huolimatta mä edelleen ajattelin, että niin kuin, täytyy tämän olla niin kuin läpihuutojuttu Mayweatherille. En usko tuohon noihin juttuihin ja videonpätkiin ja ihan sama mitä, niin silti sen on niin kuin se ero valtava. Mm. Silloin mä etukäteen ajattelin. En mä nyt ruvennut miettimään, että näin sinne oikeasti tulee käymään. Että kyllä siinä niin kuin, oletin, että siinä taisin veikata itse mielessäni, että se paukuttaa silmät umpaan ja riittävästi tulee osumia. Koska Mayweather ei ole tyrmännyt niin kuin monen vuoteen ketään, niin se oli jotenkin tällainen. Mm. Näin mä sen näin etukäteen. No, mitäs sitten ottelusta no, olit mieltä? Joo, no olihan se viihdyttävämpi. Mitä kuvittelin, että se menee niin kuin helposti yhteen maaliin. Ja olin vähän niin kuin shokissa siinä itse kattelin, kun kahteen erään Mayweathereita ei mitään, mutta sitten alkoi tietysti raksuttaa, että no hei, morjessa on Mayweather, että näinhän se aina otteli, mutta oli vain yllättynyt, miten passiivinen se oli. Ja sitten mä olin siitä yllättynyt, että McGregorin se lyöntivoima, mikä niin kuin sillä oli ihan oikeasti olemassa, niin se ei vaan näkynyt tuossa, että Mayweather näytti vahvalta lyöjältä, mikä sitten taas mielessä oli, että vitsi, että miltä se niin kuin Golovkin näyttäisi esimerkiksi McGregorin kanssa. Sitten tuli vähän niin kuin... Tuossa oli jännää, sä laitoit mulle sen linkin siitä. Joo, just näin. Siitä, missä ei ollut... Se oli vähän eri kuvakulmasta. Eri kuva, se oli yleisöstä kuvattu. Joo. Siinä ei kuulu mitään selostajia ja ei ole niin, niin sanotusti kehämikitetty, niin. Eli ei kuulu ne. Ja kyllä mullakin tuli semmoinen vähän erilainen näkemys siitä ottelusta, koska tietysti kun käytetään kuvakulmia ja näin, niin sehän näyttää aina paremmalta. Plus, että kun siinä on kehämikit ja muut tämmöiset, niin siihen tulee aina vähän sitä ääntä lisäksi. Selosta, että huutaa, kun tulee joku sinne päin osuma. Ja... Niin. Ja kun mä katsoin sitä, niin se näytti siltä, että niin kuin, et McGregor ei saanut yhtään painavaa osumaa sinne. Joo. Kyllähän se sai, mutta huomattavasti vähemmältä näytti ne osumat kuin mitä tuossa live-lähetyksessä. Sitä, jos siitä olisi niin kuin digitaalisesti editoisi pois, niin ne voisi luulla ehkä, että ne olisi paraa. Joo, siis se näytti just nimenomaan, se näytti siltä. Niin. Ja välillä joutui ihan itsekin katsoa, että hetkinen, osuuko se tuossa vai ei? Niin, se on totta. Et se oli niin kuin, se oli jännä nähdä se. Mm. Mut silti niin olihan siinä, kun puhuttiin tästä, että
McGregor osuu Mayweatheriin enemmän kuin Pacquiao osuu. No joo, mutta nehän on niitä laskimia, kun se sanotaan power shots, niin, niin ne on kaikki muut paitsi ei jabi, ja ne laskee siis siihen melkein niin kuin mikä tahansa osuu hanskoihin tai pääalueelle. Ai se menee näin. No jos sä katot sen ottelun vaikka miten tahansa, niin et se nyt 112 kertaa, vaan mitä se oli? Yli 100 kertaa osunut Mayweatheriin. Niin, yli 100, joku niin sanoi, että hyvin osumia, semmoisia niin kuin se uppari esimerkiksi. Mm. Semmoisia kuin 100, en millään nähnyt semmoisia lyöntejä. No ei. Et ne on kyllä niin kuin vähempiä. Mm. Et mä en nyt tiedä puolesta, mutta tässä nyt oli, niin kuin mä, se oli ennakkotiedossa, niin tässä niin kuin oli vähän lajit vastakkain, ja tämä vanha lajikiista tuotiin ja sillä rahastettiin. Mm. Ja on hirveän paljon näitä jälkipuinteja ollut siinä, että saiko nyt McGregor riittävästi nyrkkeilyfaneilta tunnustusta, vai onko ne Mayweather-faneja ja onko niillä suolaa siellä ja bla bla bla. Mm. Tätähän jatketaan vielä. Kyllä. Jatketaan vielä. Mut silti niin McGregorin taito se yllätti, koska mä tiedän, kun laitetaan hyvä vapaaottelija vastaan todella hyvää nyrkkeilijää, niin sen pitäisi näyttää vähän erilaiselta. Niin. Kyllä, mutta siinä mikä oli hyvä, niin mä ajattelen sen näin, että jos mä lähtisin sua vastaan nyrkkeilemään. No nyt se olisi helppoa. Jos mä lähtisin sua vastaan nyrkkeilemään, mä en ole hyvä nyrkkeilijä, en missään nimessä. Eurassa pitäisi järjestää, sä muistat sen yhden eurareissun, niin armeija. Kyllä, joo. Terveisin muuten Ykä Leinolle. Mutta joka tapauksessa, jos mä ottelisin sua vastaan, niin mä tiedän sen, että se olisi paljon selvempi. Sä oot varmaan käynyt enemmän nyrkkeille kuin minä, mä en ole kuin puoli vuotta tai jotain. Mutta se olisi paljon selvempi ottelu silti. Ja mä peilaan sen siihen, että jotenkin tota kautta haettuna, niin se olisi pitänyt olla selvempi. Mutta sen, joo, niin joo. Se saa mulle semmoisen fiiliksen, että McGregor todellakin niin kuin ylitti itsensä ja monen muunkin. Niin kuin. Kyllä. Ja on sanottu, että Mayweather ei harjoitellut tai Mayweather odotti, niin voi olla, mutta loppukäleessä niin pitää niin kuin tuomita sen mukaan, mitä siinä oli, että ei se nyt voi ajatella niin, että Mayweather olisi voinut tyrmätä se milloin vaan. Se ottelu meni 10 erää ja sillä sipuli. Kyllä mä silti olen sitä mieltä, että tässä oli niin kuin suuren luokan pankkiryöstöstä, koska no tietenkin sillä oli se pankkiryöstön huppu päässä, mutta kyllähän se nyt oli sillä, että meille annettiin niin kuin valheelliset kuvitelmat tästä ottelusta ja me oltiin sen verran uteliaita, että me haluttiin nähdä ja jotkin jopa maksoisi. Eli onko sun mielestä salaliitto? Kyllä? Ei ole. Mut siis, koska sitäkin on spekuloitu, että Ei ole. En mä tiedä, mutta en mä nyt usko, että semmoinen olisi, koska ei, miksi olisi tarvetta. Ei olisi tarvetta. Niin, ja mä ajattelen sen silleen, että jos tässä olisi salaliitto kyseessä. Alona on muuten ihan varma, että tässä on salaliitto. Okei. Joo, okei. Se on. Mä oon aivan varma asiasta. Ne on sopinut tämän asian. Siellä oli niitä ruumiit siellä Vegasissa ja takaparkkipaikalla. Niin mikäli tässä olisi semmoinen kyseessä, niin ennemmin tai myöhemmin ne jäisi siitä kiinni ja se olisi maailman suurin huija. No joo, totta kai. Ja mä en usko, että ne ottais sitä riskiä, koska kummankaan ei periaatteessa. Joo, mutta mulla on yksi semmoinen, mikä mua kiinnostaa tässä ottelussa, on se, että mitä tää tulee samaan aikaan. Koska kyllä UFC:ssä olevilla niillä jäpillä ja naisilla, niin kyllä niillä alkaa raksuttaa, hei, toi sai noin paljon, niin miksi mä saan tämmöisen ja sit mä saan 5 000 repokrahaa tai jotain siihen päälle, niin kyllä se niin kuin niiden ajattelua muokkasi niin kuin varmastikin, että jotain tässä niin kuin mättää tässä hommassa. Tarkoitatko niin kuin niin hyvässä vai huonossa, että no sanotaan niin kuin ottelupalkkioiden kanssa. Mm. Että siinä nyt oli 2 kamppailuskeneen niin kuin isointa moottoriturpaa ja ketkä teki isompi tili, mutta siitä huolimatta ne jätpät teki niin kuin poikkeuksellisen ison tili. Ja jos joku ottelee tuolla UFC:ssä, niin niiden sopimuksistahan on ollut aika paljon juttua, että ne ei ole ehkä reiluja sen suhteen, että kuinka paljon menee niin kuin
tuottajalla ja kuinka paljon menee ottelijoilla ja niin edelleen. Ja joo, katsoo, että just tämäkin juttu, että 5 vuotta sitten McGregor oli siellä bingohallissa otteli vielä, ja nyt se otteli tossa, niin kyllä nekin on vähän silleen, että hei, niin kun, mä haluan kans tota. Ja nythän siitä on aika moni ottelija on siirtynyt pois UFC:n riveistä, mennyt Bellatoriin vai minne nyt on mennytkään, mutta joka tapauksessa niin ottelemaan sinne mieluummin. Ja ihan hyviäkin ottelijoita. Joo. Mutta sitten, että mä tarkoitan, että kyllä joku vapaaottelija haluaa varmasti kohdata jonkun järkevän vastustajan, mistä ne saa hyvät paskanjauhonat aikaan nyrkkeilyssä, jotta ne voi tehdä edes pienen tilin. Koska sä saat vaikka 1 000 000 siitä, niin se on niin kuin aika paljon enemmän, että sun täytyy olla aika iso starva, että sä saat UFC:ssä 1 000 000. Niin sitä kautta se muokkaa sitä. Joo. Mä en tiedä niin kuin hirveästi noista UFC-palkkioista, mutta mä oon myöskin ymmärtänyt, että siinä en voi puhua niin kuin vedättämisestä, mutta ihan, siellä on niin paljon sitä materiaalia nyt. Kyllä. Ja niitä otteluiltoja on niin paljon, niin aika paljonhan siinä menee. Tai aika vähillä. Niin. No esimerkiksi kuka nyt olisi semmoinen, mutta siis on vaikka John Jones ottelisi jotain nyrkkeilijää vastaan ja siitä saataisiin sellainen. Niin, mä en tiedä mikä John Jonesin ottelu, vaikka 1 000 000, 2 000 000, mutta ne voisi saada 10 000 000 tai 15 000 000, mikä nyt ei edes niin kuin olisi paljon niin kuin nyrkkeily niin kuin megamatsimaailmassa. Mutta siis sehän on se ihan moninkertainen, mitä se olisi UFC:ssä. Kyllä, kyllä. Sitä kautta toi ottelu oli merkityksellinen tälle vapaaottelun ja nyrkkeilyn mielenkiintoiselle suhteelle, mistä se joskus on alkanut. Niin. Joo. Oletko muuta seurannut John Jonesin spektaakkelia? No en ole. Kyllä mä sitten kuulin sen kärrystä ja on vähän silleen vaan, että jaha, että mun mielestä taas kärrytä joskus aiemmin. Joo, se on. Joo. Se on 2 kertaa nyt kärrynyt periaatteessa. Joo. Kerran kokainista ja kerran jostain tämmöisestä, sanoisin nyt, erektiolääkkeestä. Okei. Mutta jotenkin tuntuu vähän kaukaa haetulta, että se olisi nyt taas mokannut sen. Niin. Mutta toisaalta. Mä en tiedä yhtään, että en ole edes seurannut meitä, niin sillä on se tyyppi tuttu, että onko se niin kuin, onko homma noin kadoksissa, että ne melkein tietää, milloin ne testataan ja niin poispäin. Että. Joo, että vaikea se on niin kuin ymmärtää sitä, että miten, tai niin suuret rahat kuin nyt oli kyseessä, ja se varmasti myöskin tarvii rahaa siihen se elämäntyyliin, että minkälainen kyllä on. Kyllä. Niin, sä oot myöskin päässyt tonne UFC:hen behind the scenes. Just tuossa autossa nauraskeltiin sitä, että sä oot yksi harvoista, joka on ollut ensimmäistä kertaa vapauttelukulmassa, niin UFC:ssä ja nyt sitten muutama viikko sitten, vai koska se oli niin joo, kesäkuussa oli sitten. Kesäkuussa olit NFC:ssä, niin, joo. Niin yleensä se menee toisin päin, että joo, aloitetaan sieltä pikkukehistä ja noustaan isoihin, mutta sun kohdalla se on mennyt toisella tavalla. Joo. Niin, minkälaista se oli? No, mitä sä ensinnäkin päädyit? Eikö Makvanin kautta sä päädyit? Niin, se oli se Tukholma. Tukholma, 35 000 ihmistä, mikä Tele2 Areena, kun se nyt joo, oli. Joo, olin paikalla. Joo, no, mitä mä nyt yleensä sanoisin, niin UFC-järjestelyt on erinomaiset. Kaikista, sulla on tieto, missä mennään koko ajan, sulla on aikataulut, sulla on yhteishenkilöt, koko ajan kaikki on saatavilla. Sen jälkeen me oltiin sitten 2 vuotta sitten oltiin Berliinissä. Siellä oli sitten oli myöskin hyvät järjestelmät. Silloin ei vielä tullut se Reebok mukaan, mutta se tuli sitten vuosi sitten tuli Lontoossa. Se oli jo silloin.
niin siellä sitten vaatteet on kaikille ja ottelijat saa vielä enemmän niitä vaatteita. Se on muuten ollut mun mielestä paskin saatana päätös, mikä ikinä tehty. Siinä on jotain siistiä oli vielä silloin, kun oli okei, okay, että tuolla on Bad Boy Shortsit ja tuolla on jotkut muut ja toi tulee se ja se päähän. Nyt ne näyttää vittu olympiaurheilijoita, niin. En mä sitä halua. Se on vähän, siinä on vähän semmoista jotain tietokonemaista siinä niiden varustuksessa ja kyllä mä sen ymmärrän ne, että ne sais ennen paljon enemmän sponsorituloja, jos ne vois pitää niitä sponsorimerkkejä siellä ottelussa. Kyllä mä niin kuin on aina ottelijoiden puolella, mutta jos sä oot pistänyt nimen paperiin ja ehdot on nää ja sä oot suostunut siihen, niin eipä siinä sitten niin kuin, että, mutta ensimmäinen reissu oli sille, että mitä mä teillä teen. Mä en tiedä mitään tästä asiasta, ja jos joku kysyy multa, että hei, mitä sä täällä, mä sanon, että en mäkään tiedä, että on täällä tai nyrkkeilyvalmentajana. Mutta sitten mä vähän kattelin, kun ne lämmitteli siinä, ja joo, että okei, nyt ollaan niin kuin UFC ja jees. Ja seuraavalla reissulla oli, ja sitten mä vähän kattelin, kun toinen kaveri, että no vähän kuin ihmeellisiä lämmittelyä, että ehkä mä tekisin vähän näin, ja sitten mä kattelin, että toi varmaan joku painivalmentaja pitää noita pistereitä ja välineitä, ja sitten tuli semmoista, että näin asioista ja niiden ottelijoiden otteista, että ei tässä, niin kuin siellä oli muitakin, siellä oli Tiger Muay Thain ottelijoita ja oli muita sitä ja muita tätä ja oli Joanna tämä, Joanna se, Champ, se, niin sanotaan. Kenen nimeä kukaan ei osaa just sanoa. Just näin ja niitä oli ja ne oli pyörännyt jotain nyrkkeilykysä samassa kysymyksessä, ne ajattelivat, että no, tämä onkin ihan luonnollinen paikka olla, koska on täällä nyrkkeilykoutsejakin ja näin. Niin vasta sitten oli pari reissun jälkeen oli silleen, että okei, mä voin olla täällä niin kuin erikoisasiantuntija. Ei täällä ehkä kukaan kaikesta ihan kaikkea tiedä. Ei, kun toi on kumminkin semmoinen laji, että siinä, niin kuin, tai sillä tasolla, millä nykypäivänä ollaan, niin ei siellä kukaan tiedä kaikkea kaikesta. Joo, ja sitten oli semmoinen niin kuin ihan hauska, mutta en mä nyt tiedä. Se kuulostaa hullulta, mutta ei se niin kuin eroa muista otteluista minun pallilta istuessa niin paljon. Enemmän näkyy kameroita, ihmistä on helpompi seurata ja enemmän siinä on mediassa, mutta ei se nyt eroa sinne, kun jos mennään jonnekin isoon iltaan, missä on kaikki järjestelyt toimii ja on kaikki järjestelyt hyvä, koska ethän sä näe, miltä se ulkopuolella, et sä näe sitä TV-lähetyksen kautta sitä tapahtumaa, sä oot siellä. Siinä on vaan enemmän valoja ja kameroita ympärillä. Niin, mutta kun sitä on ollut, niin eihän ne mitään. Toiminta on varmasti aika samaa kuin salikisoissakin, niin kun sä lämmittelet ottelijan ja näin. Rauhoittelet sitä tai potkit sitä perseelle, niin kuin tuossa puhuttiin, että riippuen siitä ottelijasta. Joo. Niin ja sitten mullakin oli se, että kun minä en tunne siellä muutaman tyypin, niin ei mulla ei vai siellä tuli niinku joku kauhean legenda, niin en mä tiedä niistä. Kyllä mä sitten niinku, nyt vasta jälkipäätä, että joo, okei, tuossa oli Bisping ja no Anderson Silva oli tietysti, kun ne meni sit nenä edestä, niin oli silleen niinku vautsi, että niinku, ja sitten oli semmosia juttuja ollut, mutta niinku, ne jätkiähän nekin on, ei se niinku sit ihmeempää, mutta kyllä mä ymmärrän, että jos joku olisi ollut niinku koko elämänsä ihan hirvittävä UFC-fani, ja sitten kun se pääsisi tuommoisiin reissuille, niin olisi se niin kuin varmaan elämää kovempi juttu, mutta miten mä suhtaudun kuitenkin siihen, että se on vaan niin kuin reissu, kilpailumatka, että siinä on vähän enemmän glamouria, ja sitten ei se ero siitä. Yhtä vaativat muijat niilläkin on. Yhtä ilkeät. Mä yritän puhua nyt urheilusta. Mä tuon ne niinku maan pinnalle. Joo. Hei, sä oot myöskin sitä kautta päässyt käymään tuolla Irlannissa, niin John Kavanaugh'n salilla. Eli eipä, en ole ollut siellä koskaan. Et ollut? En ole. Okei. Okay. Mä tavannut kyllä hänet ja muutama sana vaihdettu ja noin. Minkälainen tyyppi oli? No, semmoinen jalat maassa ja analyyttinen ja mukava ja fiksu. Aika semmoinen niin kuin hyvän valmentajan niin kuin ominaisuudet. Mitkä on sun mielestä hyvän valmentajan ominaisuudet? Kyllä, että semmoinen pitkä piuhanen ja sen kanssa tullaan toimeen. Ja,
Ja tota, on hirveän vaikea sanoa, mä oon niin vähän aikaisen kanssa, mutta semmoiset, mitä me juteltiin, niin ne oli semmoiset, että tota, tulisin hyvin hänen kanssaan juttuun ja oltaisiin samalla aaltopituudella, että ei olla missään, niin kuin, elävät, kumpikaan ei elä missään mielikuvitusmaailmassa, että semmoisia aika perusasioista keskusteltiin vaan. Kumpikaan ei larppaa mielikuvitusmaailmassa juokse. Niin, no joskus kuulee jostain niin kuin valmentajasta, että ne, tai ne voi olla heidän mielestään totta ja heidän, mut itse lähden niin sellaisista, että niin kuin mä sanon, niin, että vaikka mulle tuli kovatasoinen vapaaottelija, niin me lähdettiin silti asentoon jauhamaan ensimmäiseksi sen kanssa. Ette lähdetty mitään ihan niin kuin hei, mä haluan sen, kun apina kiipeä puuhun tekniikan. Niin. Se on semmoinen, että kiivetään ja reittä myöden ja lyödään kyynärpäällä päähän. Mutta se on monesti mun mielestä silleen, että aloittelijoiden kanssa sun pitää vähän enemmän käyttää niitä wow-elementtejä, niin kuin antaa niille vähän enemmän semmoista niin kuin variaatiota sinne, niin että ne, koska se alkuhan se pitää olla hauskaa. Joo, totta. Niin, että ne kiinnostuu lajista. Kyllä. Että se tommoset, sähän voisit jauhaa koko alkeiskurssin vaan niitä asentoja ja näitä, mikä tekisi varmasti hyvää, mutta ei ne pysy siellä. Ja sä et myöskään saa niitä hyviä ottelijoita, jos sen ei. No ei tietenkään, mutta sitten taas kyllä se tekee varmaan vaikutuksen tuommoisen kokeneisen kaveri, että jos on niin kuin pokeri sanoa, että hei, ja osoittaa se, että sun täytyy harjoitella tämä perusjuttu ja näyttää sille, ja usko, että se kaveri uskoo, että sä oot muuten ihan oikeassa. Vitsi oli muuten hyvä pointti ja tää palvelee mua näin monessa asiassa, niin on se nyt hienompi kuin joku ilotulitus siihen. On. Paljon hienompi. Hei, meillä loppuu aika kesken. Sun pitää mennä GB10 vetää K1-leiriä, toinen treeni. Joo, ja tervetuloa tänne näin reinaan. Todellakin, joo, suosittelen. Joo. En ole muuten käynyt vielä, mutta suosittelen. Rikun tuntien, niin suosittelen joka tapauksessa. Mutta hei, kiitos kun tulit. Joo, oli hauskaa hei. Sä oot ehdottomasti alfa. Mä nautin tästä suuresti. Kiva nähdä pitkästä aikaa. Kuin myös. Otetaan uusiksi jossain vaiheessa. Joo. Otetaan tähän alkoholiin mukaan, niin avataan juttuhan. Sä nyt puhut omasta puolestasi. Kiitos teille hyvät katsojat, käykää, muistakaa käydä tykkäämässä kaikissa tuuteissa, missä löytyy se peukku ylöspäin, ja käykää painamassa sitä ja ennen kaikkea jakamassa näitä meidän jaksoja, niin me oltaisiin todella kiitollisia. Kiitos teille, kiitos sulle, kiitos. Riku, ensi kertaan.